On pohjan tähden alla, tää koti mulla mainen. 8 miljardia. Eikö sä puhua tätä loppua? Eli Pohjoismaat kiertäisivät maailmalla. Mitä voinkaan olla taivaan alla? On täällä kysymys työperäisestä maahanmuutosta. Saako puhua? Rauhoittukaa nyt kaikki. Saako vai ei? No niin, Soini, tämä on muuten viimeinen puheenvuoro, että menemme katkolle. Soini. Te olette luvannut mulle pitkän aikaa puheenvuoroa, sitten sanotte, että mennään katkolle. Älkää nyt ottako kuumia. Soini sanoo lyhyesti, te vastaatte lyhyesti, sitten menemme katkolle. Kekkonen, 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 Kekkonen. Mitä tulee sitten komission suosituksiin, sen verran voisi olla ehkä rehellinen, että toteasi, että komissio ei ole missään vaiheessa... Kekkonen, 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 Kekkonen. Kaikki mennyt pieleen. Älkää uskoko itsekään tuollaista puhetta. Teiltä puuttui vaaleissa kannatus ja teiltä puuttui yhteistyökyky, sen takia te olette oppositiossa. Kekkonen, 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 Kekkonen. Yksi moneen kertaan viitattu oli tämä vihervasemmistolaisten naisten raiskauksen. Onko kenelläkään muulla mitään järkevää kysyttävää? Ei tää nyt siitä parane, että onko niitä herroja tai rovia siellä niin, että päät kolisee. Sitten täytyy, anna Paavo, mä puhun nyt. Voit oppia jotain. Niin kyllä nostaa toisella meistä on ministerikokemusta. Joo. Toisella se on takana, toisella edessä. No niin. Asiallista keskustelua, kiitos, olkaa hyvä. Joo, aivan oikein puheenjohtaja. Soini Stubb keksi omasta päästään, niin kuka aika paljon muitakin väitteitä sanoi yhtäkkiä, että vasemmistoliiton mielestä ollaan valmiita irrottautumaan. No, otetaan selvä tästä asiasta, jos se häiritsee niin paljon. Pääministeri Voimikko alkoi ihan mitä sylkisuuntu. Näköjään voi, eikä ole mitään häpyä. Jos nyt... Kekkonen, Kekkonen. Kekkonen, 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 Kekkonen. Täällä on tämä tiliote, jossa todetaan, että 929 896 175 euroa 79 senttiä on tilillä ja yli 12 miljoonaa korkototta. Tervetuloa hakemaan. Tässä on vakuudet. Se on aivan eri asia kuin perinteinen vakuus. Menkää mihinkä tahansa pankkiin tarjoamaan 20% prosenttisvappia asuntolainanne takeeksi. Älkää nyt olko hyvä. Ja totean, että Suomi on viimeisen 6 vuoden aikana lisännyt velkataakkaansa tuplasti 50 miljardista melkein 100 miljardiin, kuten edustaja tuossa äsken totesi. Ja meillä on käytännössä 3 vaihtoehtoa. Ensimmäinen on velkaantumisen jatkaminen, joka on velkataakan. Vanha jo sanonut. Avoimuutta, jaa. No, siinä mielelläni joitakin. Mitä mieltä olet siitä ansioturvan kestosta, kun on puhuttu, että ansiosidonnaista päivärahaa pitäisi kestoa lyhentää? Ei, mä tiedä, onko se mitään merkitystä, minkä kannattaa. Ihan sama. Mikä poliittinen ryhmä? En mä niiden nimiä tiedä, niitä on paljon. Kuinka vakavasti pyrit mepiksi? Totta ihmeessä. Terveisiä perseestä yhteiskunnan luteen, brassihousut ja liiturajan kuteen. Terveisiä perseestä hienostelijoille, kaikki aivoille, kotikriitikoille. Suomi on teille tasapäille luotu, keulassa marssii keskiverto ruotu. Teillä on taito lipoa ja nuolla ja mahti miehinä kuolla. Teillä on taito olla samaa mieltä, viisaasti käyttää pyöreätä kieltä, taikuisa ranka.